uuni tuo on rinnassai. Katsotaapas tuo, mitä tätä löytyypin. Tuommoista porsaan lihaa tuo. Ja ranskiksien kerran ja vähän makkaraa myös. Ja toissa päivän perunan jääneitä. Love me, Brenda, I love you, kiss me, bird, I love you. Rakkauden tuo ruoka on sävel rakkauden. Love me, Brenda, I love you. Maistuis varmaan sullekin. Leposuniimipäivä eilen vietettiin ja kohta syödään hyvä kotiruokakin. Love me you, I love you, Brenda. Kotieläimetkin syö varmaan kotiruokaa. Hyvä rakkautta. Vauvasta vaariin, äidistä tyttäreen ja koirille ja kissalle myös hyvää kotiruokaa. I love you.